Sauna merkitsee meille suomalaisille rentoutumista ja maadottumista kaiken arjen kiireen keskellä. Samaa se merkitsee itse asiassa myös Anssille ja Tapanille. Ja mä tulin tänään katsomaan saunaa, joka sopii arjen spa-luksusfiilikseen, mutta samalla antaa sen paikan, jossa pääsee rauhoittumaan arjen kiireen keskellä. Kuule, nyt olisi etsinnässä sauna. Yllätys, yllätys, sellaiseen tilaan, missä haetaan spa-fiilistä, maadottuvaa tunnelmaa, semmoista niinku rauhallisuuden tyyssiä. Sä oot tullut nyt ihan oikeaan paikkaan. No niin, sehän se Mä on. luulen, että tuolla olisi semmoinen, mikä sua saattaisi kiinnostaa. Okei, no aloitetaan siitä. Nyt kyllä mun mielestä löytyi semmoinen aika täydellinen sauna Tapanille ja Anssille, että mä uskon, että se tulee olemaan niin kuin kruunun jalokivi koko tilassa. Nouse lauteelle testaamaan. Siinä on tosi kiva istua. Selkänoja on ihan kivasti muotoiltu, että se jopa tuntuu vähän pehmeältä se selkänoja, kun siellä on. No jep. Eikö? Ja tää? Ei paine jalkoihin mistään kohtaa. No juuri sitä ajattelin sanoa, että tämähän niin kuin myötäilee tätä polvitaivetta tosi mukavasti. Saanko mä kurkkaa tänne sisään? Totta kai. Täältä vaan. Sieltä vaan alhaalta kiinni. Oho. Tämähän oli helppo. Sitten siellä on elementti jäljellä ja tää lähtee huoltoon. Se voi viedä vaikka pesuhuoneen puolelle ja pestä. Siellä on sitten valonlähteet on molemmissa päissä ja se on tuo optinen tanko tuossa välissä, jota voidaan sitten säätää. Että miten me halutaan se valo tulevan ulos tuolta selkänojan takkaa. Mut sama juttu tän kanssa. Kyllä. Näppärää. Ja sitten mä vaan tän tästä tälleen näppärästi laitan sen tähän paikalle. Kato, se meni melkein minne. Ammattilainen. Mä sain heiltä semmoisen saunataulun, missä oli 2 sellaista sulosta pöllöä. Mä en nyt osaa oikein sanoa, että onko ne ollut mun niinku suunnannäyttäjä tämän saunan valinnassa, mutta ainakin ehkä toi semmoisen tunteen siitä, että sillä saunalla pitää olla myös tunne ja kokemus sen mukana. Mielenkiintoista. Tää on aika monesti se hankalin vaihe sitten valita nämä sävyt. No älä muuta sano.